Missä on naapuri Ulpukka? Huomenta, Ulpukka. Vastaisit nyt sinäkin. Toi käsi ei ole hyvä. Ja laske se kyynärpää alas. Joo. No niin, antaa mennä. Lähtee. Toiminta nyt. Onks Viljo näkynyt? Ei, toi tupakka ei ole hyvä. Vetä pois. Joo, hyvä. Ei, toi asento ei ole hyvä. Korjaa se. Joo, seiso normaalisti. Joo. Käsi alas. Joo, lähtee. Nyt. Onks Viljo näkynyt? Ei, toi kossu ei ole hyvä. Jätä kossu pois. No niin, ja lähtee. Nyt. Onks Viljo näkynyt? Ei. Tämän päivän ihmisen nimi ei ole Viljo, se pitää olla jotain muuta. Se on, missä Pertti on? Kokeile niin. Joo, okei. Missä Pertti on? Sä unohdit sanoa, aha. Joo. Missä Pertti on? Aha. Se oli hyvä. Se sai ihan uuden ilmeen naisen esittämänä. Joo. Ihan vaan viikko tai kaksi, niin kuin sen aikaa, että äiti ja iskä saa asiat kuntoon. Eiks niin? Et Pauliina näyttää, mistä täällä on kaikki leikkipaikat ja kaikki kaverit ja kaikki. Et kyllä tää tästä. Vie noi tavarat Pauliinan huoneeseen. Tulkaa. Onko teillä mitään meikkeitä ja haljuvesiä? Tai voitaisiin kaikki sairaalaan? Niin täällä on sitten tää, missä te nukutte. Sarjassa lähestytään hiljalleen ratkaisuvaiheita. Terve tytöt. Yhden pisteen Kuopiolta. Samoin teki Nurmo. Me saadaan patjat tuohon lattialle ja sitten... Moi. Moi. Ekana tehdään lista ja katsotaan, että mitä kaikkea me tarvitaan. Sä saat kans ehdotella. Kiva. Ainakin ilmapalloja. Ja mitä muita koristeita? Olisiko serpenttiiniä? Ei kun hei, nyt mä tiedän. Ostetaan semmoista silkkipaperia ja tehdään sellaisia kierrehommia, kun mä näin yhdessä lehdessä. Joo, mä en askartele. Tehdään semmoisia kierrehommia. Sitten joku värikäs pöytäliina. Kynttilöitä. Ei kynttilöitä. Sitten totta kai kynttilöitä. Tässä on suuri vaara, että mun asunto hajoaa. Mä en halua, että se myös palaa. Kynttilät kuuluu juhlaan. Ostetaan tuikkuja. Ei osteta. Te ette käsittele tulitikkuja mun kotona. Ajetaanko me sit Ikeaan hakemaan yksiä lautasliinoja? No vittu vaikka. Oikeesti, sä tajuut, kun sä näet ne lautasliinat. Ne on... Näytän niinku kulahtaneelta marsulta. Tää on hyvä. Vähän lämmintävää. Tässä sanot, jos me vähän suunniteltais sitä Kuusamon matkaa. En mä tiedä. Kato, kun meille tuli se lama, niin mä en oikein usko, että se pärjää, jos me lähdetään. Että se vaatii kuitenkin sillä lailla huolenpitoa, että antaa olla. Hei, kokeillaan yhtä juttua. Mä ajattelen jotain numeroa. Mikä se on? Miten sä tiesit?